voisit laittaa. Pitäisikö minun tästä niinku 2 yhtä aikaa? Pistä mielellään. Sinä olet kultaiset päivistä. Eikö se mukaan onnistu, jos on kultaiset? Tää se selkeä veisu. Mä en sitä nyt mieti. Mä en mieti mä kirjoitan. Tihin koko hieno. Noin. Te pääsitte sieltä. Mä päästin pois. Se sanoo yhdessä välissä. Mä olisin joutunut jäämään. Julia pitäisi hoitaa. Minä yhtään tykkää. Mä sitä näin. Mitä meitä tekee naipsia? Paljon tekemään. No siinä hämärä on. Niin, hämärät hommat. Joku on sattunut lasit. Olisiko pitänyt ostaa kuitenkin vettä? No, olisiko voitu? Olisiko pitänyt? No, olis pitänyt. Kato. Kato suun. Kaikki 50 vuotta juuri täyttäneet haastettaa suklaa. Varsinkin sellaiset. Kiitos, ihana. Pimpelipom. Pimpelipom. Jaha. Hello. Hello. Tervetuloa. Mä en näe mitään. Mä en tiedä miksi mä en näe nyt. Täällä on vähän pimeää. Siksi. Tämä on villapesuohjelma. Erikoisyölähetys. Olette juuri saapuneet keskiyön kuumimpaan näytökseen. Myöhäisuutiset. Ja jakso numero. 160. Ja minun nimi on Pirjo. Ja minä olen Katri. Ja tässä on tyhjä tuoli. Siinä voisi olla joku, mutta siinä ei ole nyt kettä. Jos tästä laskee, että tuossa oli Jyväskylä, niin sitten olisi tiistai. Keskiviikko. Hää? Eikö se olisi mikä päivä nyt? 10. päivä heinäkuuta. No minä just aloin miettimään, että eihän se nyt tuossa voinut olla. Ei mitään järkeä. 10. päivä. Minähän tänään olen pistänyt yhden viestin ja en tiedä saikohan sitä koskaan perille. Koska käyttääköhän WhatsAppia? Käyttää. Hän ei ole sitten vain vastannut. Hän ei ole huomannut. Kyllähän ainakin minun. Sinun puhelu. Minun WhatsAppia käyttää. No ehkä hän ei nyt ole ollut juttelulinjoilla. Niin se voi olla. Tai sitten hän ei tunnistanut minun numeroa ja ajattelee, että kuka se tämä Kuka onnittelee. Joo, minä kirjoitin tänään yhden kerran 10.7. Nyt minun kelloni soittavat. Tänään on siis 10. päivä heinäkuuta. Mikä tarkoittaa, että on heinäkuu. Heinäkuun 10. päivä. Saimi ja Saiman nimipäivä. Oletko jo katsonut sen? Minä sen satun muistamaan siitä tästä jo 10. päivän johdosta. Ahaa, ihan itsestään. Ihan itsestään, tai siis no itse asiassa kävimme keskustelua tässä ihan tässä 1-2 päivää sitten, koska yksi oli sitä mieltä, että hänen nimipäivä on 10. päivä heinäkuuta. Yksi lapsistamme ja minä sanoin, että ei käy. Se ei sovi siihen, se on sitten toisena päivänä tässä lähipäivinä. Toisena päivänä ja 3. Toisena lähipäivänä. Ai jaa. No, siksi mä tiesin. No kyllä vähän häirittää, kun me ollaan niin lähekkäin, että koko ajan osuu. Ollaanko me lähekkäin? Mennään äkkiä toisten lähellä. Vähän turvaväliä. Hirveetä. Siis ihan semmoinen olo, että kun on ilta ja on päivän riekkunut tuolla, missä On ollut päivän töissä. päiväkin on ollut ennen iltaa. Niin se monesti on. Niin sitten on ihan semmoinen, tiedätkö, Joo, mietin ihan kyllä aika. tunnetko sen tunteen? Kyllä. Ei oikein tajuakaan, että tässä nyt sitten ollaan. Ollaan silti. Joo. Mitä kuuluu? No, sitäpä tässä. Tämä päivä on ollut vähän taas semmoinen, että ja olisi voinut vaikka muutaman tunnin jättää välistä, mutta tässä ollaan. Vielä kauhealla kiireinen, kun lähdin, tai siis kun tultiin tuolta sairaalasta ja sitten äkkiä apteekkiin ja että pitääkö ostaa apteekista lääkkeitä ja sitten jäätelöä ja sitten pakettia automaattista, niin unohdinpa sen paketin sinne automaattiin. Mutta pitää sitä ajella tämän jälkeen ehkä hakemaan. Jos se on vielä auki. Niin, ei se ehkä oo. Mutta sitten huomenna.
Tämä päivä on ollut vähän semmoinen päivä, mutta sitten niin muuten niin viikko taaksepäin niin on ollut ihan siis mahtavaa. Ihan siis heinäkuu. Ihan siis semmoista, niin. Mm. Paljon mukavaa. Paljon mukavaa, niinpä. Paljon siltikin huh. Niin. Ja on sitten toki ollut ikävääkin, mutta kuitenkin. Niin. Saimme suru-uutisia ja surullisia juttuja juuri ennen kuin lähdettiin neulefestareille. Ja totta kai semmoinen kulkee koko ajan matkassa ja mielessä ja sydämessä, mutta koitimme kuitenkin kaikkemme, koska emme voi nyt muutenkaan asiaan vaikuttaa, niin sitten selvitä siitä ja nauttiakin siitä. Kyllä. Oli aivan ihana tavata ihmisiä ja ystäviä, jotka olivat myöskin ihmisiä. Miten erotellaan ihmiset ja ystävät? Niin. Kaikenlaisia. Lähinnä ihmisiä. Niin. Ei kovin paljon tainnut mitään koiriakaan tulla siellä tehdä. No ei. Enemmän ehkä kuitenkin naissukupuolisia ihmisiä. Kyllä. Oli siellä jostain Siellä syystä. oli. Eli Jyväskylän neulefestarit oltiin siellä torstaista sunnuntaihin. Me oltiin Boutique Frillana myymässä siellä perjantai-lauantai ja sitten vielä sunnuntaina siellä pikkusen chillailtiin ja ajeltiin kotiin ja purettiin autoja. Sitä ei voi sanoa, että ajeltiin kotiin. Kyllä me ajettiin kotiin. Se ei ollut mitään ajelua, kun se olisi. Ajettiin määrätietoisesti kohti kotia. Hyvin niin. Yksi pysähdys, äkkiä kahvia ja pissalle ja jatkamatkuu taas. Joo, oli vähän aikataulupainetta siinä hommassakin. Joo, tämä on niinku, siis olikohan se maanantai-päivä, kun mistä tuntui, että kuolen nälkään, kun niinku koko ajan oltiin menty vähän silleen, että sunnuntaina syötiin aamupalaa ja sitten seuraavan kerran, milloin me olin kotona 8 jälkeen. Niin. Eikä oltu syöty, kun ei keretty ostaa ruokaa. Sanotaan, kohta pysäyttää syömään sitten kuitenkin. Ei me mitään syödä, lälää. Vauhtia. Joo kahvia, joo. Pysy jo vissyä päälle. Että päälle. Joo, mutta kun se on tämä gluteenitoma elämä sitten tämmöistä, ei niin helppoa napata jotakin mukaan, mitä voisi matkalla ajaessa syödä. Riisikakkuja, mutta niitä käy hoksettu. Sipsejä, pari sipsiä ja vähän karkkia. Kivikylän lihapullia, mutta niitä ei ollut siellä. Ei ollut. Niin, ja sitten kun meni sielläkinhän se oli vähän semmoista, että aamulla syötiin ja seuraavan kerran illalla, niin tuli yhtäkkiä niin semmoinen, että herra jästäs, me ei kuole nälkään, että me en ole saanut mitään ruokaa, vaikka hyvinhän me syötiin toki ja illalla syötiin aivan herkuteltiin, mutta ehkä se elimistö jotenkin huusi, niin kuin, että nyt olet jättänyt huolehtimatta minusta. Niin, ja sillä tuli semmoinen pikku nälähätä pelkosen. Niin, juuri semmoinen. Mutta oli ihanaa ja on onnellinen olo. Kyllä. Kerta kaikkiaan. Joo. Nyt sitten tämä viikko on mennyt purkaessa lastia paikoilleen ja laskiessa verkkokaupan saldoja ja vähän uusiakin lankoja. Tänään tuli Jalovillalta ihana lähetys. Vielä saatiin kesävuonaa sinne verkkokauppaan ja niitä on sitten tänään kuvattu ja laskettu ja laitettu. Ja semmoista. Vielä pitäisi jaksaa sinne lauantaihin asti tätä työrupeamaa ja sitten minä lähden lomalle. Onnea siitä. Kiitos. Tässä on nyt vähän tämmönen pitkähkö putki, mutta kun tietää, että kohta pääsee muutamaksi päiväksi sitten ihan lomalle, niin kyllä se siitä.
Kyllä, kyllä. Neulottukin vissiin on vähän, toiset enemmän ja toiset vähemmän siellä festareilla. Joo, jonkun verran siellä ehti neulomaankin, mutta kyllähän se vähän tahtoo olla semmoista. Varsinkin kun keli oli siis semmoinen, että sattaa ja paistaa, niin aina sitten kun sai sen sadeviitan päälle, niin se loppui se sade ja sitten kun sai sen pois päältä, niin se alkoi uudestaan Niin. suunnilleen. Se kuuluu siihen neulefestari. Kyllä. Hommaan luulen niin kuin jotenkin. Se on niin kuin vaan siihen nidottu, että näitä vesisateita. Luojan kiitos ei kuitenkaan niin kuin alvariinsa satanut, Ei. että olisi koko päivä vaan satanut, mutta sadekuuroja ja välillä vähän semmoista kunnon tuulta ja kovempaakin sadetta, niin kuin on ollut vissiin joka vuosi. Semmoinen ryminä sade. Mutta ei kuitenkaan sitten mitään katastrofia aiheuttavaa myrskyä. Ei onneksi. Kyllä me vähän mietittiin, joko se tuuli alkoi nousemaan, että pitääkö meidän roikkua noissa. Että onko se järkevää yrittää roikkua vai saadaanko me tämmöistä maksiteltaa pysymään, että lennetään itsekin taivaisiin. Sinne lähti. Hei hei. Maija Poppanen lähti vähän isommalla varjolla. Mutta ei mitään tapahtunut. Kaikki hyvin valtakunnassa. Ei, joo. Ei oo. Joo, ei. Ja osteluitakinhan sieltä sitten tuli. Kyllä. Täytyy sanoa, että meillä oli aika säpäkkää siellä meidän myyntipisteellä onneksi. Niin sieltä ei pitkiä aikoja kerennyt kyllä pois, mutta minä olin hyvin tehokas. Minä juoksin, ostin ja juoksin takaisin. Sain aika monta ostosta tehtyä. Hyvin tehty. Juoksuostosta. Se voi olla kyllä aika järkevääkin, että kun eihän se monestikaan asia kummene sillä, että siinä tunnin miettii. Niin. Se, minkä ensimmäisenä rakastuu, niin ottaa ja lähtee pois, niin se on siinä. Se on kyllä ihan totta. Toki siis siellä olisi ollut ihana kierrellä pitempäänkin ja kateella kaikkea, mutta nyt ei ollut ollenkaan semmoinen katselu. Tämä oli vähän niin kuin tuurissa, että se koju, mihin pääsi, missä ei ollut juuri sillä hetkellä ruuhkaa, niin sinne sukelsin ja valitsin jotain Niin just. matkamuistoa. Kuitenkin se aina jotenkin tuntuu ihanalta sieltä jotakin ostaa matkaa. Niin on. Minä tein täsmäiskut niihin paikkoihin, mitä olin suunnitellut. Ja sitten muualla kävin silloin, kun pystyin. Kaikilla kojuilla en käynyt kyllä ollenkaan. Ei kerta kaikkiaan jaksanut jonottaa. Joo, että väkeä oli. Tämä tapahtuma kasvaa ja se on tietenkin ihanaa, mutta se kyllä vaatii sitten siellä asiakkailtakin sitä viitseliäisyyttä ja ikään kuin kovaa halua päästä, että jaksaa seisoa ja odottaa siellä. Varsinkin siellä makasiinissa ja kyllä tuolla ison teltan uumenissakin, niin happi loppuu. Niin, kyllä. Että heikko keuhkoset älkööt vaivautua. Niin. Kuitenkin sinne on sitä pistänyt joku, joka pistää pikkusen enemmän sitä hajuvettä. Tulee paniikki ja pakokauhu sieltä päästä käyvät ulos täältä äkkiä. Joo, se on valitettavaa tämmöisissä tapahtumissa, niin toiset kärsii. Niin. Mutta mukavaa oli ja hyvän tuulisia ihmisiä ja ihania neuleita ja kaikkea sellaista. Yhtään kakkupalaa en syönyt, mikä on normaalisti niin kuin, en yhtään jäätelöä, en yhtään jääkahvia. Aivan erikoista. Mutta aletaanko käymään läpi, mitä me ollaan? Mä laitan lapsille lisää ruutuaikaa, niin ne saa siellä. Ne jaksaa odottaa, Niin. että äiti tulee laittaa iltapalaa, Äiti tulee yöpalaa. pelaa uun. Ai sitäkö ne odottaa? Hei, puhutaanpa nyt tähän kohtaan vielä sekin asia, että me ollaan luvattu laittaa portti neuleleiri myyntiin heti festareiden jälkeen. Mutta me ei olla vielä keretty.
Mutta näillä näppäimillä, heti kun meillä on himppasenkaan aikaa, niin se napsahtaa sinne ja me kyllä sitten sometetaan siitä. Joo. Että tiedän, ja sitten vielä ehkä pari palikkaakin siitä vielä hakee paikkaansa siitä kokonaisuudestakin. Niinpä, mutta moni tiedän, että odottaa käsiliipaisimella, että milloin pääsee paikkansa varaamaan, niin ihan pian. Joo, no mulla on valmis työ, joka pyörin tuossa alussa, jos katsoitte, niin ennen kuin istuttiin tähän, niin tämä on siis villapesutakki, joka on tarkoituksella modattu. niin, juuri näin. No siis otin niin kuin villapesuun sopivan reseptistä sen tavan poimia silmukat. Ja jotenkin siitä niin kuin jäi se mieleen, että tietenkään ohjettahan ei kannata lukea, kun se on viimeksi tehnyt 5 vuotta sitten, niin senhän muistaa. Kun välissä ei tehnyt mitään muuta. Ei oo. Niin. Tämä villapesutakkihan on oikeasti siis ihan pyöreä pääntie. Niin en tehnyt pyöreää pääntietä, vaan sitten vaan niin kuin neuloja sitten yhtäkkiä täällä jossakin aloin miettiä, että niin missä kohdassa tähän tulee niin kuin ne levennykset, että tämä etukappalekin levenee. Ja sitten huomasin, että ne olisi tullut täällä. Olisi pitänyt. Ja sitten mä ajattelin, että ei se mitään, että minähän haluankin tämmöisen syvän V-pääntien, koska se on todella käytännöllistä. Ja näinhän minä sitten tein. Tein samalla puikolla, koska ajattelin, että en haluaisi, että tämä jälkikäteen neulottu nappilista ilman nappeja niin kuin kiristää, mutta sitten olin vissiin liian löysin ranteen ja tästä tuli vähän liiankin lörppö. Tätä nyt olen miettinyt, tai silloin alussa, kun tätä aloin käyttämään, niin ajattelin, että festareiden jälkeen puraan tämän. No nyt kun olen tätä käyttänyt, niin tämä on itse asiassa aika lailla tälleen venynyt niin kuin näin. Että voi olla, että en puraakaan, että olkoon. Tykkään. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen rötväkeliivi. Tämä ei, niin ja lyhyet hihat tuli siitä syystä, että halusin tämän festareille valmiiksi ja en kärännyt tehdä enempää. Siinä on se, mitä sai. Se on se. Tämä on tämä. Tämä on tämä. Mulla on tässä pikkuset lesoilit tämän tähän. Pyöreä pääntie, niin siksi mulla on tämä siis pahasti vielä kesken. Tai ei siis pahasti, tämä on edennyt tosi paljon. Se on edennyt ja se on aivan ihanaa. Tässä vielä näkyy tosi paljon paremmin tämä. Kaikki virheet. Eikö tämä pintakuvio? Tässä valkossahan se ei näy niin kuin tuonne asti ollenkaan, mutta näkyy se tästä läheltä. Tässä on tämmöinen niin kuin vohvelin näköinen tämä pinta. Ja tykkään. Haluttaisiin heti tehdä toisenkin värin. Joo, minua kyllä kans todellakin. Niin kuin, olisi monta tämmöistä, mitä tarvitsisi tämmöistä väriä. Niin. Ereitä värejä. Siis tämä on kaksinkertaisesta mohairista. Mulla on Isakerin silkkimohairista värissä 00 ja sulla on Aaran. Mulla on Aaran hienoa värissä musta ja sininen. Eikö Sysi ja Aava? Niin. Niin tämmönen. Tästä tulee ihana tämmönen eläväisen näköinen pinta. Todella. Ja siis, että kun tein nämä lyhyet hihat, niin sitten olen ollut oikein tyytyväinen, että ihana, mulla ei ole yhtään tämmöistä, että minä just tarvin tämmöistä. Mutta tarvisin minä myöskin pitkä hihasen, että niin. Pitäisi tarvisin kanssa. Pitäisi tehdä semmoinenkin. Minun lähti yksi pallo tuonne pyörimään. Kyllä jämpti on näin. Näin se on. Mutta muuta valmista. Onhan mulla varmaan se minun pikkuinen ruunuhuivi. No niin, mullakin onhan sulla. Mutta nehän ei ole täällä ja niistä ole otettu edes kuvia. Mulla on se jossakin kaupalla. Elikkä Neule-festareilta sai käydä meiltä pyytämässä koodin, jolla sai ilmaiseksi
Festariprinsessa neule huiviohjeen. Ja se oli siis semmoinen ihan mini-huivi, tämmöinen ihan pikkunen, mikä on niin kuin prinsessan kruunu ajatus. Festariprinsessathan tarvitsevat kruunun. Ja toki sitä voi pitää niin kuin semmoisena tukkapantana tai sitten kaulassa semmoisena pienenä somistehuivina. Niin, se on kyllä soma. Täytyy kyllä ottaa se oma sieltä käyttöön. Niinpä. Mutta muuta ei. Lienee ole valmistunut. Ei mullakaan taida olla. Siis mulla ei muuta ole kuin se huivi. Ja sekään ei ole täällä. Mulla ei ole edes vissiin. Mulla ei edes mitään uutta. No onhan mulla. Eihän me olla näitä näytetty. No, tämä on vanha. Tätä te olette nähnyt. Tämä on siis Jalovillan Sorjasta ja Isakerin silkkimohairista tulossa oleva paita. Ja nyt kun on ollut kesäkuumat, niin tämä ei ole kauheasti houkutellut neulomaan, mutta nyt kun ollaan jo heinäkuun aloitettu, Syksy on jo tulossa. Syksyä se alkaa niinku tuntumaan. Niin no nyt on ollut vitsi muutamia tästä semmoisia tulee koleita ihan. päiviä. Niin onkin, ja aamulla on 13. Tämä on tulee aivan ihana. Mie en niinku kestä. Tämä sorja on tämmöistä hengettömän ohuutta ja sitten vielä siinä silkkimohairi kaksin, tai siis toisena. Eli yksi säie kulkee koko ajan ja sitten nämä värirajat on aina vielä lisänä sitten siinä 2 säijettä. Eli silloin kun on väriraita, niin tulee 4 säijettä. Niin on. Kyllä jämpti on näin ja siellä on minimaalinen letkeät lampaat. Mun kaverina. Ihana se, että tulee kyllä. On, kun nyt vaan minä otan tämän lomalle matkaan, niin minä saan tätä pätkyttää, että eihän tässä enää kovin paljon tarvi helmaa tehdä, että saa alkaa tekemään resoria. Niinpä. Ajattelin tehdä tällä kertaa pitkän paidan. Joo. Viimeiset Niinpä sanat. niin. Mitäs sinä olet neulannut? No, eikä mulla ei vissiin ollut mitään kanskaan niinku niitä vanhoja keskeräisiä, mutta kun tuo villapesutakki oli viimeksikin. Ja sitten mä oon vähän neulannut tätä villatakkia, mutta tämä on nyt kyllä ihan sutturalla täällä. Mä on ilmeisesti, ehkä, muistaakseni olen näyttänyt tätä. Mä aloitin tästä pinkistä langasta tekemään silloin sitä Ankersjakettia tuli meidän yhdelle lapselle, mutta totesin, että siitä tuli liian pieni ja sen on purkanut. Ja sitten aloin tekemään tämmöstä Ankersjakettia. Mien kestää. Niin tässä on nyt sitten se Adelia Vipersin pinkki ja sitten tässä on tätä Aaran neon Myrnaa. Siis aivan sairaan ihana. Herra jestas. Miten ihana väritys. Niin, tämä on tämmönen vähän pirtsakaman värinen. Siis, että tässä menee koko ajan se myrnä ja sitten vaihtuu. Ja siis tämä on Adelia Vipers ja tämä pinkki ja sitten nämä on sitä Myrnaa, nämä 2 tässä. Laventeli ja Niin siis tämä on näin paksua lankaa, Tämä että on mä olen DK-vahva. moneen kertaista. tämä on DK-vahvusta lankaa. Kyllä. Voitteko te ymmärtää? Niin. Kuuletteko te, kun me kuiskataan? Täällä kuiskutellaan. Yksi on nukkumassa. Tässä on sitten tällainen pintaneule vähän, koska minä en jaksanut, tai siis minä en kerta kaikkiaan kykene tekemään nurjaa koko kierrosta. Mutta se on ihanan näköistä. Niin, minustakin tästä tulee kiva. Tämä on vähän joustava, niin tässä ehkä vähän on sitten kasvunvaraakin. Kasvaa lapsen matkassa. Niin. Tässä on tosiaankin, olikohan tämä nyt sitten se kehäkukka? En ole kyllä nyt ihan varma. Laventeli. No niin ihanat värit. Täydelliset. Niin. Täydelliset.
Niin, niin. Kyllä, Minä kyllä. olen solmiutunut. Se on Se sellainen. siitä niinkö? Vielä näytän tämän äkkiä tämän minun käsilaukun, kun valistuneet kaverit kertoivat, että ihminen voi ostaa juhannuslahjan itse itselleen. Niin minä sitten olen ostanut tällaisen juhannuslahjan. Eli tämä on Moodin laukku ja minä olen tilannut tämän tititystä. Se on ihanaa. Tämä oli minun festarikassina sitten tuon villapesukassin lisäksi. Tämä on kyllä ihana, kun tässä on niin kuin tämä neule tässä näin helposti. Ja sitten täällä on vesipullolle paikka ja läppärille paikka ja avaimille tommonen ketju. Ja tämä saa sitten tuosta kaulaa ympäri. Niin, tää on tämmöstä ihanaa pehmeää. No. Annakaa, joo. Onnea siitä. Kyllä minä olen onnellinen, että minä ostin itselleni tuollaisen juhannuslahjan. Juhannuslahjan. Kyllä jokaisen itseään arvostavan naisen pitäisi ostaa itselleen juhannuslahjan. Vähintäänkin. No vähintään. Joo. No sitten minä olen neulonut toista peruspaitaa. Mä nyt onkin näköjään neulonut vaan paitoja. Peruspirjo. Minä olen aloittanut tästä Pirjon puukie värisestä langasta tämmöisen Pirjon paidan. Oho. Eli minä pyysin kerran Annia, kun Anni oli neulonut aivan ihanan valkoisesta alvasilkistä ja omasta värjäämästään silkkimuhairista, mikä oli vaaleanpunaista ja vaaleansinistä ja valkoista, niin lentopaidan. Minä sanoin silloin sille, että teepä mulle muuten noilla minun puukien väreillä, koska minä rakastan sitä minun puukien huivia ja niitä värejä, niin tuommoinen silkkimuhairi. Ja koska me sähläämme niin paljon aina kaikkea yhtä aikaa ja yhdessä, niin sitä niin unohti sen saman tien. Ja sitten minä kysyin siltä, että no toiko se mulle sitä? Ja se oli vaan, mitä? Eihän ne olisi muistanut yhtään. Niin nyt se oli sitten yllätykseksi minulle värjännyt tätä Pirjon puukien väriä tässä Sulomerino Fiini langassa. Eli tämä Sulomerino Fiinihän on eettistä merinovillaa, 100% merinovillaa. Tässä on 420 metriä 100 grammassa. Ja tämä on siis siellä Uruguayssa paikalliset naiset käsin kehränneet. Ja se on siellä niin kuin tuotettu se villa ja lähituotantona ja he pesevät nämä sadevedellä ja kaikkea. Ja se on kuljetettu sieltä sitten rahtilaivalla, koska se on niin kuin edullisempaa ja semmoista ekologisempaa kuin lentokoneella. Niin aivan ihanaa. Minä aloitin tämän, koska minä heti niin ajattelin, että se tulee ihana pinta, kun tässä on tämä valkoinen silkkimuhairi. Jotain samaa näissä on, kyllä täytyy sanoa. Mutta tästä tulee aivan ihana. Mutta meidän Elina oli aloittanut tästä langasta eri väristä kylläkin, niin ihan pelkästään paitaa. Ja voi jesta, se tuntuu ihanalta. Niin, meidän Katrakin on aloittanut. Onko meidän Katrikin aloittanut? Meidän Katrikin on aloittanut. No, mutta sanon vielä sen verran, että tämä on siis Seela paidan ohjeella, eli Laineen Jonnan kirjoittama ohje, joka on minun kyllä luotto-ohje. Tällä kertaa teen tätä 5 millin puikoilla. Yritän saada tästä semmoisen ei niin kauhean isoon, vaan sopivan kokoinen Yritän saada tästä sopivan. Oika hurja yritys on kyllä sulla. No mitä sinä olet sitten? No minä olen saanut myöskin tällaisen samanlaisen merino fiini langan. Paitsi että tämän nimi oli Katrin Buuki. Mulla on vain tämä nyt pallona, mulla on kyllä vyyhtikin tuossa sitten. Tämä on käsin keritty ja olen aloittanut tästä paitaa, mutta ei tämä nyt tietenkään vielä ihan hirveästi mihinkään näy.
Mutta mulla on tässä ne silmukat sitten siitä suloteesta. Paitsi että otin pienimmän koon ja isommat puikot, eli mulla on 4 puikko tässä. Ja sitten muutin vielä niin, että on tehnyt nuo raklan lisäykset vaan niin kuin aina joka 4. kerta. On lisännyt sitten niin kuin aina 4 silmukkaa, eli tuohon tulee tommonen pikkuinen reikärivi sitten. Vaihtelu virkistää tyyliin. Mutta eikö tämä tunnukin aivan mielettömän ihanalta? Tämä on kyllä, kun tämä on semmoinen käsittelemätön. Tämä ei ole semmoinen liukas meri. Niin, kun se ei ole siis supervas käsitelty merino niin kuin pääsääntöisesti merinot on. Eli tämäkin lähtee mulle kyllä sitten reissuneuleksi, olen ajatellut tämän, että katsotaan minkä verran saa meidän lomareissun aikana tätä tehtyä. Niinpä. Ajattelitko sen lyhythihainen vai pitkähihainen? Pitkähihainen on ajatuksena. Tässä kohtaa. Ihan sellainen niin kuin talvi sisäkäyttöpaita. Niin, kun se ei ole paksu. Niin. Joo. Koska meillä on koko ajan niin lämmin omassa kotona, että minä en oikein tuommoisella silkkimaharipaijalla kanssa pysty olemaan siellä. Niin sitten tällaisen ohuen. Vaikka näitä onkin kaikista työläin tehdä tietenkin fingeringiä, mutta kyllä ne kaikista käytännöllisimpiä on sitten kuitenkin. Niin, se on totta. Kun ei villatakia pysty tekemään. Paitsi sellaiselle, joka on töissä kylmissä olosuhteissa, kuten aitossa. Niin, silloin se on ihan ok, mutta koska minä työskentelen lämpimässä. Lämpimässä kotossa. Niin. Hikisesti yleensä siellä muutenkin. Lämpimässä ympäristössä, jossa on paljon lämmittäviä pattereita. Näin on. No minä olen sitten vieläkin lisäksi aloittanut paitaa. Tai olinkohan minä aloittanut tätä viimeksi? Olinhan saattanutkin. No sieltähän siellä ehkä näet. Eikö siellä varmaan esittelit vaan näitä lankoja. Niin. Elikkä kun Jonna oli täältä Aaralta meillä tuolla putiikilla käymässä silloin kesäkuussa, niin mä ostin sitten, kun heillä oli tällaista uutta Vuonuen Vilhelmilankaa värjätty Aaran väreissä, niin ostin ja aloitin. Ja koitapa tätäkin. Onkin ihana. On tämä, mutta onhan tämä vähän karhea. Karhea paha. Niin, tämähän on villaa. Niin. Mutta tämä ei siltikään niin kuin silleen tunnu ihan villan. Tässä se viskoosi tekee semmoisen jännän kiillon ja pehmeyden. Joo, ihanan näköistä se on. Ihan mahtavat väritkin. Niin, nämä on aika huiput. Mielen täällä nyt tekemässä toiseen hihaan. Mulla on siis 1 ja 1 vyyhti. Ja toiseen hihaan olen tekemässä aikoordia pääntielle ja hihaan olen sen juuri tänään tehnyt. Ja sitten ajattelin, että helmaa teen sitten niin kauan kun lankaa riittää. Toivon, että tästä tulisi semmoinen perus teepaidan tapainen käyttövaate. Pinkkivihreä. Kyllä heti ihastuin näihin väreihin. Kyllä siihen joku ohje sitten. No tämä on Suloteen ohjeella. Niin just. Se on semmoinen hyvä peruspainon ohje, että siihen voi raidottaa tai tehdä mitä vaan. Niinhän se on. Suloteen yhteiskuvaushan oli siellä Jyväskylässä. Niin on. Se piti olla silloin perjantaina, mutta kun se Pirhanan vesissä se oli harmi. Tosi monella oli se päällä ja niitä näkyy kyllä siellä. Näyttäisin siellä olevan. Näyttäisin ihan itse siellä olevan. Meillä loppui asia. Asiat loppu. Niin. Ei loppunut. Meillä loppui tallennustilaa. Keksittiin vähän lisää asiaa ja nyt kuvataan mietittiin hetki, että olisiko meillä vielä jotakin. En muista kyllä yhtään, mistä me puhuttiin. Suloteen Niin, yhteiskuvauksista.
Niin, että jos olisi silloin päästy perjantaina kuvaamaan, niin olisi ollut varmaan tosi paljon. Tai siis perjantainakin kuvattiin, mutta kuvattiin myöhemmin, kun oli tarkoitus. Ja koska sade oli ollut rankka ja vienyt pois kaikki suloteet ja Katrinkin, niin sitten siellä oli vain muutama ihminen. Mutta hyvä, että oli nekään. Mutta torstaina tai toisena jonakin muuna päivänä, Niin, lauantaina suorastaan. 3 yritettiin somettaa, että tulkaa ja sittenhän siellä olikin jo enemmän väkeä. Ja oli mukavaa. Kyllä. Ihana oli nähdä niitä suloteitä. Ja hei, me ei olla nyt muistettu. No niin, se arvonta, vielä voitte käyttää hashtagia villapesusulotee, niin osallistutte arvontaan. Me ei olla nyt keretty perehtyä tähän, että meidän piti niitä palkintoja hankkia ja kerjätä itseltämme ja muilta yhtiökumppaneilta. Niin, kunhan nämä lomat tässä saa lusittua, niin sitten arvotaan. Juuri näin. Kyllä. Oletko siellä muuta neulonut? Oi veikkosta. No näytä. Minä neulon mies kyllä yhtenä päivänä itselleni pidin puhuttelun, että tulisiko jotakin valmista, jos neuloisi sitä jotakin koko ajan sitä yhtä, eikä aina vaan uutta ja toista ja yhtä toista. Mutta sitten tässä sitä kuitenkin taas ollaan. No niin. Tässä on vain yhdet sukat. Näitä nyt ei tarvitse sen enempää kertoa tässä kohtaa, koska niissä on vain kärjet. Sitten täällä on tällainen kirjoneulepaita. No ei tässäkään kyllä paljon on. Tämä oli mulla mukaan tuolla festareilla mukana. Tai siis enhän minä taikonut festareilla sitä neulaakaan, mutta siis siellä huoneessa ja matkalla. Ja Siis mikä se on? tämä oli se. Ihan. Tämä oli se Leeni Hoimelan. Katoppa. Minä sanoin, että se on Alko, mutta ei se ollut Alko. Se on joku muu paikka, se Alko kuin ne on. Mutta se on Aiko. Ihana. Siis ihana. Näettekö te? Minä ajattelin, että minä haluan jonkun tämmöisen, mikä ei ole sitten ihan tylsää tätä rahtineulontaa, kun minua aina välillä vähän tympäsee sekin. Niin tässä on tässä vartalossakin tällaista. Välillä vähän jotain nurjaa. Oikeaa ja nurjaa. Niin. Nurjaa ja oikeaa. Niin. Siis mitä tässä? Mitä? Siinä on siis kirjoneulata ja pipluja. Piplut on eri värisiä. Niin, mulla oli siinä sellainen raitalanka, niin siihen tuli eri värisiä pipluja. Sairaan sulosen näköistä. Niin, minustakin se näyttää kyllä suloisen. Voisittekohan te nähdä sitä mitenkään? Onpa kaunis. Minäkin haluaisin ehkä juuri Se oli- sellaisen. Oliko se nyt Aara juhannustarjous sitten se, että ostan 4 ja maksa 3? Ostitko 4 ja eikö ole 3 ja 1? Eikö ostin ne 4 mustaa? Juhannustaria. Niin. Sitten mulla oli sitä myrskyä ennestään kotona. Ja sitten tämä on semmoisessa siitä Aaran joulukalenteri mini-myhti. Ai. Tässä piti olla 2 kuvia väriä, mutta nämä on melkein samat, mutta ei kuitenkaan. Tämä loppuosakirjaneulotta tulee vaan tuolla harmaakirjavalla. Ai. Ei vaan lämpöistä enää laisinkaan. Oi. Niin, tästä tulee aika ihana, mutta ja tässä on täällä, katsos täällä joustimessakin vähän tällaista mutkuttelua. No on, se on kyllä ihana, mutta siis onko se merino-lanka? On. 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 Tuntuu hyvältä. Tämä on fingerin vahvuinen merino. Kyllä. No hyvä. Tämä pitäisi tietenkin koittaa nyt saada tässä
ennen kuin tulee syksy ja pimeä, mutta jos ei tule valmiiksi, niin sitten neulotaan pimeässä. Niin. Niinpä, otsalamput ja semmosetkin on. Niin, onneksi on nykyään aika paljon hyviä valoja olemassa. Niin Hyvä. se on sellainen. Yksi uusi aloitus ja eikä siinä vielä kaikki, mutta ei mulla ole kuin yksi vielä täällä. Tämäkin liittyy vähän festariostoksiin ja sitten minä kyllä just huomasin, että tämä aika vahvasti kyllä menee samaan maailmaan, kun tässä on aika paljon samaa sävyä. Niin tämä on vain tällainen pieni Vertices Unite aloitus. Ihana. Ostin siis festareilta näitä minivyyhtejä Janalta. Ja näistä on sitten tulossa se pienempi koko siitä huivista. On lapsen koko. Niin. Sitten minulla oli vielä omasta varastosta joku tällainen. En yhtään tiedä, että kenen tämä on, mutta voisi veikata, että tämäkin voisi laittaa Minä luulen, että se on sen eläimen, mikä on se sateenkaaren värinen. Sateenkaaren värinen eläin. Ja Unikorniko. Niin. Yksisarvinen. Se on se. Niin. Se on sen oma. Niin, yksisarviselta varastettu lanka. Niin. Joo. Siitä tulee sitten huivi. Ja tästä on nyt tulossa semmonen autoneule kanssa. Tulossa sellainen, mutta tokihan se sitten kun se tuosta kasvaa, niin ei sekään sitten enää ole niin ihan helppo mukaan otettava. Mutta tällä hetkellä se oli tänäänkin minun mukana ne tuolla reissulla ja sitä se eteeni 3 silmukkaa siellä. Että kyllä siitä hyvää vielä tulee. Kyllä. Ja ihanalta näyttää. Niin, ja sitten tämä oli asui täällä bussissa, jonka minä ostin joskin. Että festareilla sain tämän sellaiselta Insta-nimimerkiltä kuin Ansavest. Olen hyvin kateellinen niin sinulle. on syytä ollakin, se koska on niin tämä on suloinen. kertakaikkisesti ihastuttava. Tässä on siis paperinukkeja. Hän on söpö. Hän on oikein söpöinen. Ja höpöinen. Ei mulla nyt sit muuta ollut. No niin, mutta olihan siinä jo monenlaista. Mulla oli pelkkiä tämmöisiä peruspaitoja. Perustavaa laatua olevia paitoja. Mutta mielessäni on kovasti. Minä eilen tulin Mielessäni olin Henri Toivon. illalla kotiin ja minä päätin, että nyt minä vaan istun tässä sohvalla ja neulon. Tämä kämppä on ihan siis pommi. Pyykit odottaa, kaikki odottaa. Mutta mietin, että nyt on pakko vaan rauhoittua. Ja voit oli vaikea koko ajan minä johonkin. Ai niin, minäpä alan katsomaan, että pitäisikö nyt aloittaa joku uusi neulo. Eikö nyt minun piti vaan neuloa, niin. että se. Ai niin, minäpä tarkistan äkkiä. Koko ajan niin pomppaa johonkin. Mutta sitten kun vaan pakotti itsensä, niin sitten alkoi kyllä tulla kaikkia ihania ajatuksia, että ai niin, mehän suunniteltiin sitä yhtä huivia, että oi, minä palotan sen lomalla sitten. Ja semmoisia suunnitelmia. Nyt ehkä on ollutkin, että ei ole ollut kapasiteettia muuta kuin neuloa näitä tämmöistä perusta. Se hetki, kun on aikaa. Niinpä. Ja sitten se on hyvä. Juuri niin. Sitten mennään ostoksiin. Hip hei! Olen innoissani. Tuosta äskeisestä aloitettakoot, kun me ollaan molemmat saatu testiin tällaista ihanaa. Eikö ollutkin totta? Puhunko totta? Saitko seikata tästä? Yksisäikeistä Iivari Kainuun harmasta.
Oliko sullakin tämä se huivilanka? Oli. On. Kato, kun mulla mulla ei ollut tätä vyötettä, vaan mulla on vain kirjoitettu tänne tämä yksisäikeinen 100 grammassa 700 metriä. Joo. Niin minä sain tämmöisen valkoisen ja sitten tällaisen pikkuisen. Ja minä sain valita tällaisen harmaan. Minä itse valitsin tämän harmaan. Siinä olisi kyllä ollut ihana se vaaleanpunainen ja se silti, niin kuin tämä just. Tätä ensin mietin, mutta sitten minä ajattelin, että minä haluan semmoisen harmaan. Arvaa, miksi minä en saanut valita? Siksi, kun siellä ei ollut vaihtoehtoja. Ei, no mä olin viimeiset nyttyrät. Niin. Ja minä sain ne. Joo, kiitos Annelle. Kiitos. Annea on kyllä niin ihana aina nähdä näissä tapahtumissa. Tulee hyvin lämmin tunne. Ja tämä lankakin on hyvin lämmin tunne. On. Ja tästä suunniteltiin yhtä juttua. Ja me ensin alkaa kerimään tätä käsiä, mutta sitten me sanoin itselle, että älä vitti 700. Mieti 700 kertaa. 700 metriä. Ei. Joo, ei. No sitten minä myöskin ostin tällaiset Helmi Karitsan villalangat. Siis ihanat. Nämä on tämmöistä vähän niin kuin ruskehtavan beikeä. Tämä valo, en tiedä miltä nämä siellä näyttää. Mennään mittaan. Miten me en nyt näe mitään? Minäpä ostin Iivaria. Minäpä ostin Kainuun harmasta. No sinäpä ostit Kainuun harmasta. Minäpä ostin. Minäpä tiedän, että Kainuun harmaksesta minä tykkään. Niinpä. Minä en tiedä, tykkääkö se, joka tämän saa, niin tästä, mutta minä ajattelisin, että minä ostin tätä sitä varten, että tästä tulisi meidän pienimmäiselle pikkupiiperovauvalle villatakki talveksi. Niin Karitsan villa, niin voiko nyt parempaa? Minä ajattelin, että tästä tulisi minulle ihana villatakki talveksi. Niin. Kyllähän minäkään en sitä kestä, että minullekin olisi voinut tulla. Tästä olisi ihana tulla tämmönen ja liivi. Tämmönen liivi. Tämmönen ja liivi. Tämmönen liivi ja tämmönen ja liivi. Pitkä liivi. Mietipä sitä. Niinpä. Minä ostan tätä 600 grammaa. Siellä saat vaikka hihatkin siihen. Pitkät hihat. Minä en saa näistä. Minä saan vaikka vähän palmikkoa tai jotain muuta siihen. No sepä vasta kuulostaakin ihan alta nalta. Mulla oli täällä korttikin. Oi, se on mennyt vähän hurttuun. Hurttu, kun mullakin oli se kortti, mutta se ei ole tullut mukaan. Se on jäänyt kotiin mököttää. Siellä ne kalitsat on. Katoppa tuolla. Ai vitsi, ne on ihan siellä. Joo, se oli ihana juttu. Sitten täsmäisku. Ensimmäinen täsmäisku vessareissulla ohi mennessäni nappasin ensimmäisenä tämän, koska tämä keltainen täältä huusi mulle, ota minut. Sinut oli helppo puhua. Minut oli helppo. Tästähän siis tietenkin näettehän te nyt sen itsekin, että nyt edes tarvitse sanoa. Tästä tulee kuulepa tämmöiset, hei, onko mulla, oi mikä tuuri. Nyt kaikki, jotka ei voi sietää nähdä likaisia villasukkia, pankaa silmät kiinni. Onko semmoisia ihmisiä olemassa? En mä tiedä, mutta ne on tosi likaiset, koska nämä on tosi jo aikansa eläneet sukat. Nämä on tosiaan. En näytä teille tuota pohjaa. Nämä on villapesusukan ohjeella tehty näin ja tähän asti, kunnes niihin on tullut röyhelö. Niin. Ja täällä on tämmönen pitsi reuna. Nämä on niin ihanat, mä rakastan näitä, mutta nämä on ihan hirveän nuuppaantuneet ja kuluneet ja likastuneet ja minä aina näillä pompin tuolla kengät jalassa, roksit jalassa ja kaikki jalassa, koska nämä on tämmöiset menee näin helposti jalkaan.
niin niistä tulee seuraavat semmoset. Ihanaa. Laskitko sinä nämä laittaa roksin jalkaan lähde? En minä sitten pane No niitä. sehän sanoit, että näistä tulee seuraavat Niistä tulee semmoset ihanat ja nämä on jo joutunut sinne ikään kuin hyppelykentälle. Ai jaa, minä ajattelin, että niistä Näistä tulee tulee seuraavat edustus. Ne on nimittäin ostanut ihanat vipat. Ja ne on ihanat nahka, semmoset istokkaat. Niin ne tarvii tämmöiset, koska ainahan ei ole niin lämmin. Mulle pitää olla 30, että tarkemmin villasukki. Joo. Anteeksi kaiken aikaa yhdistyksestä huhuh. No niin, alappa puhumaan nyt jotakin mukavampia juttuja. Minä ostin sieltä kettukojulta tämmöset Oho. jätskikiska nimeltänsä. Tällaisen merinon ja sitten tällaisen pörrön. Ajattelin, että niin kuin sellaista vaakatyyppistä paitaa ratkaisua. Hyvänen aika. Lapsikokoa. Siis ihanaa. Sitten minä näytin Apselle tätä puhelimessa, niin sitten se vaan totesi, että miksi ei tehdä huivia. Niin sitten minä ostin ne minit erikseen, että mistä minä teen sille se huivin, mutta minä näistä kuitenkaan ala tekee huivia, koska mulla on 2 näitä molempia. No niin. Niin kyllä minä aion tehdä sitten. Kyllä minä uskon, että se paitakin kelepaa. No siitä tulee kaikille paita. Kaikille paita. Tuomolle. Koko perhe. Minä uskon, että just Tuomo varsinkin olisi just se, joka kaikista eniten arvostaisi sitä. Että kiitos, että 25 vuoden yhteisen jälkeen Tunnet minut näin. teit ensimmäisen neuleen minulle ja se on tällainen paita. Kyllä. Minä arvaan kyllä sen. Riemun kiljahduksia vain Niin. kuuluis. Ota, Kyllä. missä sitten on minun toinen lanka? Toinen lanka, 3. lanka, toinen lanka. No sulla on ollut tässä näitä lankoja yksi. Oli. Ai, se on täällä. Mutta se on yksi, 2. Joo. Tällaista ostin, koska menin toisenkin kerran sinne kettuun vessaan. Eikö silloin me Jonnan kanssa lähdettiin kiertämään ja rakastuin tähän kerta kaikkiaan. Tämä on 80 merinoa, 20 lineä. Anteeksi, mutta Pellava. kello on 9, mulla on nukkuma-aika. Kello, kato sitä. Ja sen ostin 2 kertaa. Ai tämä sitten samaan. yhden pörrön. Mutta tässähän ne on herranjestas lähempänä kuin nokka. Kakuutin jo toisen sellaisen Ai ja yhden vitsi. tällaisen. Ja sama ajatus kuin sinulla, mutta minulla olisi joku sellainen pitsiä ja pätsiä. Ai Mutta ei itselle, ole, lapselle vai? itselle ei vai minulla lapselle? ole lasta. Anteeksi kaiken aikaa yhdistykset. Joo. Joo. Ihanat. No on. On. Onko nämä niin sama nimistä? Ei ole. No, Huomasitko sen? Minäkin huomasin sen kotona. Mutta siellä ajattelin vaan, että ne vaan niin kuin, kun monestihan tämä merin kauheaksi tuossa kamerassa korostuu. Korostuu tämä ero. Mutta luulin, että se vaan niin kuin korostuu väri, koska se monesti näissä korostuu. Koittakaa saada selvää. Mutta ei hän Ei se ole korostu. näin. Koska tämän nimi on Matti ja toinen on Maija. Neon Coral. Ja tämän nimi on Sherry. Mitä tuossa voisi lukea? Kantalope. Sherry Kantalope. En tiedä. No joku. Joo. Tämä menee eri kuitenkin kuin tämä. Mutta haittaa ei. Ei mitään. Ei haittaa Hyvin minua. passaa. Hyvin passaa. Hyvin passaa. Hyvin passaa. Sanottakoon siinä vielä sitä, että tässä on sitten siihen sukat. Tää on vähän pinkimpi. Totta. Mutta Ihan ihana. Tää on Freija ja Arnin. Tää oli kans sen verran, että me pikkusen jouduin sanomaan sille naiselle jollekin, että anteeksi, me äkkiä pujahan tuolta. Otin sen näin ja minä otan tämän. Se on kyllä melkein sama väri kuin tämä. No niin on. Se on ihana.
Tää oli just tämmönen kesäkaramelli. Sit sun vuoro. No mulla on joudun esittelemään 2 kärpästä yhdellä kerralla, koska nämä kuuluu yhteen, mutta nämä on ostettu eri kaupoista. No niin. Silkkimohair, Aara, värissä Frilla. Sä oikeastaan voisit kyllä antaa sen myös mulle. En oikeastaan voisi, koska minäkin olen tässä värissä mukana. Niin oletkin. Niin, Ole hyvä. kiitos. Jonna on värjännyt tämän siis Frilla vierailulle ja yhdestä kuvasta, jossa me olemme Pirjan kanssa yhdessä inspiroitunut siitä. Ja se on vieläpä Jyväskylässä otettu kuva. Niin onkin. Siihen sisältyy aivan hullun paljon ihania muistoja. Ja tälle minä ostin kaveriksi sitten tätä tynlineä tititystä. Ja näistä tulee paita. Ihana paita. Myöskin sillä ajatuksella, että voisin käyttää myös sisällä sitä. Myös itselle. Myös itse sisällä. Itseni Se sisällä. itsesi kanssa. Itse Ei itseni lapselle. Kanssa. Ei. Ei Mä olin- Tuomolle. Ei Tuomolle, eikä yhdellekään lapselle. Ihan itselle. Hyvä idea. Niin on. Ja kun se Tuomo siellä muistuttelee, että on nukkumaan. 900 ajoit tulla kotona, että joko oot tulossa. Joko oot melkein kotona. No niin, sitten me oltiin siinä nurjan vastapäätä vieressä ja minä siinä kaikkia lankoja koko ajan kattelin. Ihania värejä. Ja päädyin sitten nappaamaan varman päälle tämmöiset sukkalangat, meripihka ja rubiini. Ja sitten heti kotona huomesta nämähän on niinku kultasepälle niinku ihan täydelliset meripihka ja rubiini. Jaloisempia kivejä. Kyllä, ihanat värit. Siis ajattelin, että ihanat raitasukat näistä tulisi, mutta näitä kun nyt on tässä katsellut, näistä tulisi kyllä ihana paitakin, teepaitakin. Niin. Paitakin. Mulla ei ollut enempää ostoksia, Oi. paitsi tämän voin vielä näyttää vyyhillä tämän Katrinbuugin. Rinpuuki. Titityyhyn oli tullut noroa. Tämä on joku tämmöinen sukellus elämäsi alkuaikoihin. Ei ehkä ihan elämäsi, mutta neulojauran alkuaikoihin. Minun ensimmäinen ehkä tämmöinen arvokkaampi lanka oli, kun minä aina ostin tuosta Somiikista 2 kerää tätä noroa ja raidotin niitä ja sitten kun se loppui, niin sitten kävin ostamassa uuden ja siihen siis, että aina meni jo kuukausia, että sitten taas raskin ostaa lisää, niin tätä oli nyt tullut, tai ei koki ihan erinäköinen kerää isompia. Joo. Mutta ajattelin, että pakko ostaa tätä, että saa taas vähän päästä tähän fiilikseen. Tässähän on 40 villaa, 25 silkkiä, 25 polyamidia ja 10 mohairia. Mielenkiintoinen. Tosi ihanan tuntuinen. Ja sitten olen nähnyt todella monen ihanan neulojan neulovan ihania neuleita näistä Soppenwollin, sanoinko oikein, Sachsenmeier. Soppenpoppen poppenpalloilla. No niin. Mitä nämä nyt on? Tämä on Soppel. Edition 3. No näitä palloja. Puikkomitta vai mikä tämä on? Puikkomitta vai mikä tämä on? On näköjään. Joo, täällä on tämmönen puikkomitta tästä. Voi boksautella irti nuo reijät. Niin 2 tämmöistä ja ei ole nyt vielä tarkkaa ajatusta, että mitä näistä tekisi, mutta ehkä voisi olla ihana ihan villalangan kanssa yhdistää. Tässähän oli metrejä, löysitkö semmoista kohtaa? Tämä on kuitenkin 50 grammaa. 450 grammaa. Ei taida olla. 150 metriä 50 grammassa. Eli sport 300. Niin meillähän on sitä vaikka sitä Kristiina Kehrämön, tai ei. Sieltä ostettiin sitä harmaata sieltä. Pertin kerran. Ei.
kun sieltä Lapnääsistä silloin. Niin. Niin, Ja siellä taisi olla Harroin. spoite. Niin, Sporit kai ja- varmasti se oli. Niinhän se oli. Sitä esimerkiksi, tai jotain sen tapaista. Nyt ymmärrän, mistä puhutte. Mutta ihania lankoja. Joo. Oi, kyllä meidän nyt passaa näitä täällä ihastella ja ottaa lomalle matkaa. Niin, lankojen kanssa lähteä lomalle. Pakata kaikkia vaunut täyteen lankoja. Kyllä. Niin ja sitten tietenkin Aaran festarivärinkin vielä siitä. No niin. Nappasin. Tämä on siis intopohjaa, eli sitä villasukkapohjaa, 75 villaa, 25 nailonia, 420 metriä 100 grammassa. Ja tämä väri on tämmöinen hyvin vaalea, vaaleanpunaisen veiken harmaan sävyinen. No niin. Olin ajatellut ostavani sitä fingering neon lankaa paidallisen, mutta ei sitä siellä ollut enää sitten, kun mä sinä kärkäsin. No niin. Näin on. Mä olen kauhean tyytyväinen siihen, että mä oon nostanut näitä paita. Mulla ei ole siis semmosia yksittäisiä ihkuyhtejä yhtään. Toisaalta mä vähän harmittaa, että mulla ei ole yhtään sukkalankaa, vaikka mä olin ajatellut ostaa niitä semmosia villasukkalankoja. Mutta muuten minä olen kyllä oikein tyytyväinen, että minulla on todella järkevät ostokset. Hyvä. Hyvä, Katri. Minä en tiedä järjestä mitään, mutta minulla on ihania ostoksia. Niin, sinä olet tyytyväinen kuitenkin siihen. Kyllä. Ja lempeät laamat näkivät päivänvalon siellä festareilla. Ja nyt ne on tänä päivänä lisätty Frillan verkkokauppaan. On pieni ja iso koko. On ollut hyvin ihastuttavaa nähdä niitä ihmisten korvissa. Samoin kuin kaikkia muitakin koruja. Pinny Designin korut olivat Hyvin vahvasti edustettuna festivaaleilla. Neurofestareilla kyllä oli mukava nähdä niitä tosi monella. Tosi moni tuli vieläpä sanomaan että mulle, että ootko huomannut, että täällä on tosi paljon sinun koruja ja tokihan sitä katsoo, näkee niitä siellä itsekin paljon ja se tuntuu niin uskomattomalta edelleen, että sitä ei voi oikein mitenkään tajuta. Mutta ihanaa, kiitos jokaiselle, joka niitä on ostanut ja käyttänyt ja tuntuu ihanalta kuulla, että niistä tykätään. Niinpä. Tuo ajoi nyt 3. kerran tuo sama rikkipakoputkiauto tuosta ohi. Toivottavasti se ei aio kitkaapata meitä. Niin. Mutta nyt on niin paljon kelloa, että me ehkä alamme pistämään pillit pussiin ja pullit pissiin. Mä lähden nukkumaan ainakin. Minä laitan tämän videon latautumaan tuonne koneelle, kun me lähdemme saunaan, mutta se tuskin tälle päivälle kerkeää enää tuonne Mutta tepä ette tiedä sitä. Mutta sitten kun te näette tämän, niin nyt voi olla jo eri päivä. No niin. Ja samapa se sille. Ihanaa heinäkuuta kaikille. Kiitos kun olit täällä meidän kanssa neulomassa. Ja kiitos jos tulit meille juttelemaan festareilla. Niin. Se on aina ihanaa ja tärkeää. Kyllä. Ja seuraava jakso varmastikin elokuussa. Näin on. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Nukkukaa hyvin. Mutta jos nyt on aamu ja oot menossa töihin, niin ei saa nukkua. Niin.